Tervetuloa Filminurkkaan, hyvä TV-katsoja. Filminurkka on elokuva-arvosteluohjelma, joka arvostelee elokuvia kristilliseltä näkökannalta. Annan tähtiä elokuville 0-100 kappaletta, sen mukaan minkä ne ansaitsevat. Ja tänään meillä on tämmöinen spesiaalilähetys, eli se tarkoittaa, että arvostelussa on yksi elokuva nimeltään Iron Sky. Tässä aluksi voisin vähän kertoa tämän elokuvan juonesta, mikä se on. Elokuva kertoo natseista, jotka vuonna 1945 pakenivat Antarktikselta avaruuteen SS-upseeri Hans Kammlerin kehittämän teknologian turvin. He perustavat kuun pimeälle puolelle Schwarze Sonnen, suomalaisittain Musta aurinko, tukikohdan, jossa heidän oli määrä rakentaa voittamaton sotalaivasto ja vallata maapallo takaisin tilaisuuden tullen. Vuonna 2018 hyökkäyksen hetki on vihdoin käsillä, ja elokuvan päähenkilö Renate lähetetään yhdessä poikaystävänsä Klausin kanssa maahan tehtävänään salamurhata Yhdysvaltain presidentti. Maahan tultuaan Renate alkaa kuitenkin epäillä arvojaan, kun planeetta ei osoittaudukaan odotetunlaiseksi rappiomaailmaksi. Onko kaiken pommittaminen raunioksi sittenkään hyvä ajatus? Ennen kuin rupean käsittelemään tätä elokuvaa tarkemmin, katsotaan tämän elokuvan traileri. Only moments ago, New York has come under attack. Witnesses claim to have seen hundreds of UFOs. It's opening fire! Oh my god! Nazis from the moon. That's too much. One word from me, and the invasion from the moon begins. Invasion? Y'all must be tripping. Now my question is, what do y'all plan to do about it? Because we just happen to have a little something up our own sleeve. All presidents who start a war in their first term get reelected. Und fegen alle diese Untermenschen von der Erdkarte. Shit, this just keeps getting better and better. We are the promise delivered to all mankind. We raise our hands to one nation. We march to the beat of one heart. The world is sick, but we are the doctors. Wir sehen uns in Valhalla. Olen saanut vieraakseni Markku Tenhusen, joka on toimittanut radio- ja TV-ohjelmia vuodesta 1979. Näemme yhdessä tämän Iron Sky-elokuvan, ja tarkoituksena on nyt keskustella hieman, mitä tämä elokuva oikein meissä herätti. Voitko ihan tuoreeltasi, Markku, kertoa, että kun kävimme katsomassa, mitkä oli päällimmäiset tunteet elokuvan jälkeen? No kyllä ne oikeastaan olivat todella hyvät ja hauskatkin fiilikset. Mä tykkäsin tästä parodiasta, joka siis käsittelee natsien koko tämän ideologian hulluutta. Aivan. Ja varmaan tiesitkin, että tämä on aivan huikea suoritus, koska elokuvan tekijät aloittivat alun perin Star Trek elokuvallaan, joka ovat, niin kuin sanoisinko, ihan amatööripohjin tekivät, ja siitä tuli huikea menestys, ja tämän pohjalta he saivat sitten tämmöisen ison produktion, josta tuli Suomen kallein elokuva 7,5 miljoonaa euroa, mikä on niin kuin huikea saavutus ottaen huomioon sen, että ikään kuin tässä elokuvassa ei ole suomalaisia niin sanottuja tähtiä tai ohjaajia semmoisia siinä määrin kuin yleensä
tämän tyyppisessä elokuvassa odotetaan. Niin, mitä sinä ajattelet tästä konseptista, että moni varmaan ajatteli, että tämä ei voi olla mahdollista, mutta silti se oli mahdollista. No kyllähän tämähän on huikea juttu siis siinä mielessä, että tämähän on vaatinut valtavan tämmöisen yhteisöllisyyden voiman. Ensinnäkin lukuisen määrä vuosia työtä ja sitten tietysti koko tämä rahoituskuvio ja yhteistyökuvia eri maiden välillä. Se on fantastinen suoritus ja kyllä mun mielestä tässä niin kuin tämä tuotantotiimi on todella hyvin onnistunut kaiken kaikkiaan, että aihehan ei ole kauhean helppo. Jos ajatellaan natsien touhuja toisen maailmansodan aikana ja sen vaikutusta myöskin ihan tähän aikaan, jossa nyt elämme, tuon ajan vaikutusta, niin siinähän on monenlaisia tunnelatauksia tietysti, kun tällaista aihepiiriä lähtee käsittelemään. Ja kun tehdään parodia, niin se ei ole kauhean helppo, jos ajattelee aihetta, ideologiaa. Aivan. Mutta hyvin onnistunut mun mielestä. Minun mielestäni aika uusi aluevaltaus, että on niin kuin ikään kuin sotaelokuva, on ikään kuin parodia ja sitten on vielä skifiä ja kaikkia näitä on sekoitettu niin kuin soppaa ja helposti voikin, jos ei ole nähnyt elokuvaa, niin ajatella, että onko tämä niin sitten natsi-ihannointia. Minun mielestäni se ei kyllä ole, mutta mitä mieltä sinä olet, miten tämä natsismi, tuleeko se liikaa siinä sitten? No sanotaan näin, että musta tuntui tosi hyvälle, että sellaiselle aiheelle sain nauraa ihan kunnolla. Jos ajattelee sitä julmuutta, mitä K-ideologia edustaa vielä tänäänkin, sitähän on tuolla pinnan alla kytemässä. Tätä aihetta käsitellään mun mielestä tämän parodian keinoin aika kivasti. Mulle ensimmäinen semmoinen, miten mä sanoisin, koskettava osa tässä elokuvassa oli tämä pieni natsilasten luokka siellä kuun pimeällä puolella ja opettajan astuminen katederille opettamaan näitä natsismin fraseologioita. Siinä kävi hyvin ilmi se, miten ideologialla voidaan aivopestä kokonaisia ihmisryhmiä, saada heidät toteuttamaan määrättyä ajatusta ja ideologiaa. Ja sitten toisaaltahan tässä on hauskaa se, että tämä koko porukka on jättänyt tämän telluksen ja lähtenyt niin kuin toiselle planeetalle ja rakentanut sinne omaan todellisuutensa. Toisaalta tämä on mahdollista myöskin meidän aivoissamme ajattelussa, että me voidaan rakentaa oma todellisuus ja oma maailma. Sitähän kaikenlaiset ideologiat oikeastaan ovat. Niin, eikös kristinuskokin ole perustu siihen, että jonain päivänä me olemme siellä taivaassa, ikään kuin lähdemme täältä maan päältä taivaaseen parempaan paikkaan. Tosin tämä kuu nyt ei nyt välttämättä näyttänyt paremmalta paikalta, mutta se oli kuitenkin jonkinlainen turvapaikka. Niin, osaisitko keksiä tähän elokuvan ja niin kuin kristinuskon välille tämmöisiä siltoja, mitä ne voisivat? No sanotaan näin, että ehkä tässä nyt tätä pahuuden ongelmaa tai kysymystä käsitellään huumorin keinoin. Ja tietysti kristillisestä näkökulmasta voidaan tätä lähestyä vähän toisesta näkökulmasta. Mä mietin sitä, että kun tätä elokuvaa katsoo ihminen, joka on esimerkiksi kokenut natsien julmuuksia, otetaan vaikka juutalaiset, niin natsithan olivat itse asiassa kristillisen maan edustajia. Koko se ideologia lähti Saksasta ja he tuhosivat 6 miljoonaa juutalaista. No tietysti natsit teki pahaa monelle muullekin maalle, hyökkäsivät sinne sun tänne. Ja tämä on tietysti aihepiirinä sellainen, että tämä koskettaa siis erilaisia ajatussuuntia ja ideologioita, niin kristillisyyttä kuin muitakin poliittisia aatevirtauksia kuin natsismi. Tämä ei mun mielestä ole minkäänlainen palvontaelokuva natsismille. Päinvastoin tämä on oikeastaan aika opettavainen. Jos mennään sinne elokuvan loppupäähän, niin siellähän sitten törmätään näihin uusnatseihin New Yorkin kadulla muistaakseni. Ja siinä on aika hyvä niin kuin tällainen tilanne syntyy tuossa kadulla, että voiko tämä olla totta?
ja nämä, itse nämä natsit tässä elokuvassa niin kuin törmää tähän todellisuuteen, että onko tämä totta vielä tänä päivänä. Aivan. Että kyllä tässä, niin kuin, tässä on aika kiva jännite saatu aikaiseksi, ja tuota, kun sä puhuit tästä kristittyjen katoamisesta taivaan avaruuksiin täältä joskus, niin siinähän ei ole kysymys, jos ajatellaan kristillisyyden näkökulmasta, niin paosta, todellisuudesta, pakenemisesta, vaan tuota, siinä on kysymys siitä todellisuudesta, jonka Jumala on siis seurakunnallensa antanut. Mutta tässähän on kysymys aivan toisesta. Natsit rakentavat kuun pimeälle puolelle oman teknologiansa, joka on sitä vahvaa vanhaa rautaa. Ja siinä on aika hauskoja tilanteita, kun apparaatti ei saada toimimaan. Ja kun tämä tummaihoinen kaveri sitten tulee avaruusaluksella kuun pinnalle, joutuu vangiksi. Hänellä on mukanaan moderni iPhone, joka sitten käynnistää koko tämän heidän rakentamansa aparaatin, mutta ongelma on se, että virta loppuu. Ja siinä tietysti alkaa sitten ihan huikea seikkailu ja tarina jatkuu. Musta tämä juoni kaiken kaikkiaan Ainoskaissa on sellainen, että se pysyy kasassa koko ajan. Et mä en pitkästynyt tähän, ja mun mielestä elokuva ei ole tuolta tosikoille lainkaan sopiva. Tässä täytyy lähteä vähän niin kuin huumori mielellä mukaan, jos tätä lähtee katsomaan. Minussa herätti vähän ristiriitaisia tuntemuksia, kun elokuva oli saanut maailman ensi-iltansa Saksassa, ja kriitikot vähän niin kuin sanoivat, että ei ole huono eikä hyvä elokuva, että se on, ja vähän semmoisia negatiivisia samansuuntauksia on ollut Suomessakin, mutta minä olen kyllä eri mieltä siinä, että kun ajattelee tekijöitä ja kuinka paljon on nähty vaivaa, on nähty tehty hyvät tehosteet, ja juonikin on toimiva verrattuna moneen muuhun elokuvaan, niin ei missään tapauksessa voi puhua mistään huonosta elokuvasta, että onko sitten perinteiset kriitikot arvioivat. Toisaalta ymmärrän, tämä ei ole sellainen kenties spektaakkeli kuin joku Oscar-voittaja, mutta se ehkä se arvostelu kriteerit ja perusjutut ovat eri tasolla, että uskon kuitenkin, että 4.4. on Suomen ensi-ilta, ja silloin se on, oliko se muistaakseni 80 teatterissa ympäri maata esitetään tämä elokuva, että se tulee saamaan kyllä suuren suosion, koska lasken itseni semmoiseksi keskivertoelokuva kuluttajaksi, eli jos minusta tämä oli hyvä elokuva, niin uskon, että moni muukin pitäisi sitä hyvänä elokuvana. Kyllä varmasti, ja niin kuin tässä todettiin jo, että tämä parodiahan ei ole mikään kauhean helppo genre tehdä juttuja, ja varsinkin tällaista aiheesta, niin mun mielestä tässä on onnistuttu ihan kivasti. Ja sitten jos ajattelin ihan elokuvan kuluttajaa ja katsojaa, niin onhan tässä mahdollista paeta pikkasen tätä omaa todellisuutta tällaisen huumorin ja tuota kunnon tehosteiden ja pläjäyksen maailmaan. Tietysti siinä voi sitten olla rajapintaa sellainen, että onko liikaa kikkailtu digieffekteillä. Joku voi ajatella ehkä tällaista, mutta mä tykkäsin kyllä, että oli ihan huikeita juttuja, ja oltiin onnistuttu tekemään tästä sellainen kokonaisuus, että se pysyi kasassa ihan alusta loppuun asti. Ja se, mikä musta oli hyvä pointti, oli se, että siinä lopussa sitten kuitenkin oli saatu mukaan mielestäni, niin tämä nyt on vaan mun kantani, pieni opetus myöskin ja pohdinta. Jonka katsoja sitten itse ratkaisee, että niin, mitäs mieltä mä tästä olen. Niin. Miten arvioisit omalta kannaltasi 0-100 tähteä, että mikä on sun oma? No kyllä mä 80% antaisin tälle. 85 tähteä, niin se olisi minun arvioni. Kiitos sinulle, Markku Tenhunen, kun pääsit tähän mukavaan pieneen juttutuokioon. Kiitos.